Tuppi, terve. Se olisi harmonikan soittaja Niksi Nurkka ja video numero 6. Tällä kertaa voitaisiin puhua vähän sen semmoisista asioista kuin säestäminen ja transponointi ja modulaatiot ja semmoista kivaa. Niin sukelletaanpa vähän syvemmälle sinne. Harmonikalla kun soitetaan, niin siinähän on niin kuin melodia ja säestys samassa. Eli se on semmoinen savolaistrio niin sanotusti, mieshäätäri ja palli. Säästys hoituu tuolla bassopuolella ihan niin kuin itsestään, mutta siinäkin on tietysti monia tapoja käyttää sitä bassopuolta siihen säästämiseen. Normaali tapa esimerkiksi valssissa on nimenomaan se humpappa, humpappa, ja humpissa sitten humppa, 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 humppa ja näin. Mutta sitten on paljon muitakin kappaletyylejä tai tahtille tämmöisiä kappalelajeja, joissa se ei välttämättä ole ihan niin yksiselitteinen, että miten sitä kannattaisi kompata tai säestää harmonikalla. Ja yksi voisi olla esimerkiksi tuommoinen joku slovari, slow fox tai sellainen. Se vähän riippuu tietysti kappaleesta ja sovituksesta ja näin, mutta et jos se nyt sen paremmin on mitään sovitusta ja haluat kuitenkin soittaa jotain slovareita, niin mä oon ainakin itse huomannut aika toimivaksi silleen, vaikka itsekseenkin soittelee, se saattaa alkuun tuntua vähän oudolta, mutta että jos ihan vaan sointua ja peruspassoa ja vaihtopasso sinne mukaan. Ihan tasasta neljäsosaa vaan. Se voi kuulostaa vähän oudolta tälleen, mutta sitten kun se yhdistetään esimerkiksi kappaleeseen, Erik Lindströmin ranskalaiset korot, niin se oikeastaan muistuttaa vähän niin kuin kitaramaista komppausta siinä mielessä, että jos sulla on orkesteri, jossa on sitten rytmikitara mukana, niin drum, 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 drum. Sehän lyö niitä sointuja sieltä, niin tämä passopuolen tämä neljäsosa komppaus, tämä on itse asiassa vähän niin kuin imitoi sitä kitaran soittoa. Ja se toimii ihan hyvin siinä ja varmasti aika monessa muussakin ton tyyppisessä slow foxissa. Ja sitten jos haluaa lähteä kulettelemaan sitten bassoja eteenpäin, vähän niin kuin ja sille, niin taivas on vaan rajana, että mihin nakit pystyy ja mitä sitten mitä tulee itsellä mieleen sitten säästyskuviota siihen, niin siitä vaan. Idea tuollaisessa neljäsosa komppaamisessa on nimenomaan se, että seurataan sitä sointukulkua tai sointumerkintöjä siinä kappaleessa, että ei lähdetä niitä sitten rämpimään ihan miten tahansa, että ne pitäisi kyllä olla sitten kohdallaan ja tosiaan tehdä töitä vähän sillä bassopuolella nimenomaan silleen, että saa otettua ne bassot sieltä ja soinnut nimenomaan, koska et jos saatat pelkät perusbassot tällä lailla ja vaihtobassot, niin se ei välttämättä kuulosta ihan niin hyvältä. Mutta sitten kun siihen yhdistää niin kun perusbasso, sointubasso kautta vaihtobasso ja sointubasso, niin se muuttuu jo vähän erilaiseksi. Niin siinä mielessä, ja sitten justiin nämä mollimaiseiska, molliseiska, mollikuutonen, kaikki tämmöiset kuljetukset, niin ne olisi hyvä huomioida nimenomaan siinä säästyksessä sen takia, koska jos sä soitat yksinäisen esimerkiksi, niin kyllä se antaa lisää väriä siihen, plus että tuo sitten semmoista kivaa keveyttä ja raikkautta siihen säästyskuvioon, ettei se ole sitten niin kauhean monotoninen. Ja mikäänhän ei tietenkään esimerkiksi valssissa justiin, niin ei se aina tarvitse olla sitä humpappa. Se voi olla vaikka tai sitten pelkästään ykkönen. Tai ykkönen ja kolmonen.
ihan miten vaan. Mutta niitä voi varjoida, kun ei vaan rupea varjoimaan ihan liikaa sitten, että siellä on koko aika niin katkolla koko peruskomppi siellä takana. Että kyllä siinä täytyy olla, niin kuin, että se homma niin kuin menee eteenpäin ja että siellä on se perus tota noin, rytmiikka olemassa siellä ja perussäästyskuvio, että se homma liikkuu eteenpäin ja se kappale liikkuu eteenpäin. Niin, sitten kun se varsinainen pohja on siinä kunnossa, niin sitten voi lähteä varjoimaan siihen tota noin, ja ottaa vähän breikkiä siihen sekaan ja taukoja ja pieniä tuommoisia stoppipaikkoja. Vähän katsoo sieltä nuotista ja yrittää kuunnella, että sopisikohan tuohon sellainen. Ja jos ei se sovi, niin heittää vaan pois sen sitten siitä, että ei ota siihen seuraavalla kerralla sitten. Ja jos ei niitä meinaa muistaa sitten, niin taas merkkaa sinne paperiin. Niistä muuten piti sanoa vielä sitten silloin edellisellä kerralla, kun mä sanoin niistä punakynämerkinnöistä noissa papereissa, niin se punakynä oli ehkä vähän tota noin niin huono esimerkki siinä mielessä, että mulla oli yksi rumpalikaveri tuolla Porvoossa, ja hän sitten soitti monta kertaa kaikennäköisissä konserteissa ja näin, niin se oli sitten big bandin rumpalina ollessaan niin laittanut punaisella tussilla merkintöjä sitten paperiin. Ja kuinka ollakaan sitten konsertin aika tuli, Pink Bandin rupesi soittamaan sitten tämmöistä kappaletta, joka oli sitten joku rakkauslauluteema. Ja valomies löi punaiset valot päälle. Niin mitä tapahtui? Sillä hävisi kaikki merkinnät sieltä paperista, kun se punainen valo tuli siihen. Sillä ei ollut mitään merkintöjä paperissa, se oli ihan tyhjä paperi, se ei näynyt yhtään mitään siitä. Mutta se nyt oli sen verran hyvin harjoitellut ne kappaleet kuitenkin, että kyllä se nyt muisti jotakuinkin ne. Ja noin. Mutta tämmöisiäkin yllätyksiä voi tulla, niin se punakynä voi olla ehkä vähän huono ratkaisu jossain tilanteessa. Musta toimii aina. Musta ja lyijykynä, niin siinä on parhaat. Sitten yksi juttu, mikä monta kertaa liittyy tuohon säästämiseen ja tuommoiseen, niin on tietysti, soittamiseen ylipäätään, niin on tuo kappaleiden laskeminen käyntiin. Se voi olla joskus tosi hankalaa ja jotkut sen osaa ja jotkut ei osaa. Että mä oon ollut semmoisissa soittoporukassa mukana, joissa vetäjä on laskenut niin kuin 1, 2, 3, 4 ja kappale on lähtenyt menemään titta, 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 ihan eri tempolla. Tai sitten 1, 2, 3, 2, 2, 3. Tälle. Niin eihän siinä ole mitään järkeä tuommoisessa laskemisessa. Tai sitten, että laskeva YKK, se on mun mielestä aika yleistä sekin, mutta mä en itse oikein tykkää laskea sille. Mä tykkään siitä mieluummin, että siellä on niin kuin ihan selvästi 1/8 nuotit on mukana. Eli 1, 2, 3, 2, 2, 3. Siellä on se 1, 2, 3. No ne tavut on siinä, niin kuin ne 1/8. Ja sitten jos on esimerkiksi valssi, niin siinä voi vähän painottaa sitä ykköstä sitten siinä laskussa. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Niin se lähtee jo heti keinumaan, koska siinä se komppi, vaikka se on kolmijakoinen se kappale, niin kuitenkin se komppaustyyli ja sitten bändi soittaa yleensä niin kuin jatsvalssin sille tintta tantta tantta tintta tantta tantta tintta. Esimerkiksi Ramona. Niin siellä on se tinkka tankka tankka tinkka tankka tankka. Se on se jatsvalsin käynti. Ja sitten tangossa esimerkiksi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Niin se on paljon selkeämpi kuin 1, 2, 3, 4. Tai YKK4. Etenkin, jos sulla on esimerkiksi joku kohonuotti siellä sitten, että se ei lähdekään ihan täydelle laskulle, just ykköselle se soitto liikkeelle. Siellä on yleensä joku tauko edessä tai sitten jotain kohonuotteja siellä, jotka pitää saada sieltä kiinni. Ja jos ei ne osu sinne laskulle, sinne kasille tai joku sinne kasien väliin, 16 tai jotain, niin se on isolla porukalla vähän hankala saada liikkeelle semmoinen sitten. Ja sitten ne alut yleensä on sitä, että se on vähän semmoinen ameba sitten, että sieltä oikein erkkikään ota selvää, että
missä se nyt niin kuin kulkee. Sitten menee hirveän monta tahtia semmoista älämölöä siinä alussa, ennen kuin se niin kuin alkaa tasottua, ja sitten porukalla niin kuin se kokonaissyke alkaa, niin kuin, se niin kuin hakee paikkansa ja tiivistyy, kunnes siellä alkaa sitten monen tahdin jälkeen olla niin kuin se varsinainen niin kuin oikea isku siellä niin kuin tallessa. Ja rumpali yrittää tietysti, että jos siellä on rumpali tai basisti tai niin kuin komppiryhmä takana, niin ne yrittää tehdä parhaansa, että kaikki kuuntelis niitä, koska ne pitää sen tahdin siellä. Mutta jokainen on niin soittaja sitten innoissaan siitä, että jes, nyt kappale lähti käyntiin, nyt ruvetaan soittamaan, lähdetään eteenpäin. Ja sitten jokainen kuuntelee vähän niin kuin toisiaan siellä, mutta kun se virhe tapahtuu siinä, että kun pitäisi nimenomaan kuunnella sitä komppiryhmää, koska sieltä tulee se komppi, ja siellä on se ykkönen, 1, 2, 3, 4, niin sieltä pitäisi kuunnella se. Mutta ihmiset on ihmisiä, ja sitten monta kertaa just se, että kun se lähin soittokaveri on siinä, niin sitä sitten lähtee äkkiä kuuntelemaan, ja etenkin jos se soittaa eri stemmaa, niin se vielä sotkee vähän siinä, ja kaikkea. Niin se tavallaan se kappaleen oikea rytmin ja kompin ja sykkeen löytyminen, niin se voi olla pienessä hakusessa tosiaankin. Että vaikka olisi monta vuotta soittanut, niin nämä ei välttämättä ole niin yksinkertaisia juttuja. Ja se on ihan hyvä harjoitusta esimerkiksi itselle, vaikka tuntuisi tyhmältä. Se tuntuu tosi tyhmältä. Lasken niin kuin kappaleet itselle käyntiin. Mutta kun sitä rupeaa tekemään johdonmukaisesti, niin siinä on se hyvä puoli, että sitten kun joku muu laskee niitä kappaleita käyntiin, niin sä pääset aina matkaan sinne. Sulla on aina selvää, että mistä kohtaa lähdetään kyytiin, kun on laskettu. Mutta jos sitten opettelee sen tyylin, Että alkaa vaan soittaa, voihan niinkin tehdä, mutta monta kertaa mä oon itse huomannut sen, varsinkin konserttitilanteessa, että jos mä niinku vähän mietin sitä tempoa, yleensä konsertissa, niin se tahtoo aina jäädä liian tiukaksi se tempo, niin siitä pitäisi niinku muutama pykälä pystyä pudottaa pois just sen takia, että se ei rupea laukkaamaan liian kovaa se kappale eteenpäin, se kuulostaa pahalta ja se on paha soittaa ja kaikkea tällaista. Niin paras olisi tietysti, että jos rumpali hoitaisi niin kuin sen laskemisen käyntiin, silloin ne pulikat siellä, se lyö sieltä sen käyntiin, ja silloin metronomissa lukemat siellä, se on merkinnyt omaan paperiin sinne, että tämä kappale soitetaan tällä tempolla 150 tai 120 tai whatever, niin sillä mennään, se laskee sen sieltä käyntiin, ja koko jengi silloin tietää, että okei, tällä mennään, ja silloin se on helppo sieltä lähteä sitten, vaikka olisi kohotahtikin, niin sen saa sieltä kiinni, kun mielessä laskee sitten, kun rumpali lähtee laskemaan, niin itse lähtee laskemaan 1, 2, 3, 4, niin silloin saa ne kasit sieltä, ja se helpottaa sitä hommaa. Tämä on ainakin mulla toiminut hyvin, ja mä oon, silloin kun mä harmonikkakerhoa vedin, niin mä opetin sen porukan siihen, että mä lasken ne kasit sinne aina mukaan, ihan riippumatta siitä, että onko tango tai humppa tai foksi tai valssi tai hidas valssi tai jatsvalssi tai bikini tai mitä nyt sit onkaan, niin aina on ne kasit siellä mukana. Et se selkeyttää sitä hommaa aika paljon. Juu, sitten toi säästäminen, niin se on vähän semmoinen moni, ei voi sanoa, että monipiippunen juttu oikeastaan, vaan monisyinen juttu siinä mielessä, että sä voit säästää itseäsi, niin kuin mä tuossa aikaisemmin totesin. Sä käytät sitä passopuolta siihen säästykseen. Se on se säästys. Tai sitten, jos sä soitat vaikka semmoista, haluat soittaa vaan pelkästään säästyskuviota, niin silloin sä seuraat diskanttipuolella myöskin samoja sointuja, mitä sä muuten soittaisit passolla. Sen pitää seurata sitten sen säästyksen nimenomaan niitä samoja sointuja, koska sä rupeaa sitten riitelemään melodiansoittajien ja stemmojen kanssa. Jos on esimerkiksi sellainen tilanne, että sä oot säästämässä vaikka jotain laulajaa, niin jos sä rupeat vetelemään sinne ihan mitä tahansa sointuja, niin se voi olla, että siinä on laulajalla täysi tekeminen, että se pysyy sitten äänessä ja laulaa puhtaasti ja näin. Että siihen täytyy olla niinku tarkkana, ja sit jos ei tosiaan muista niitä sointuja ulkoa, niin
No, se on sitten se paperi, sitten kirjoittaa vaikka sointulaput siihen pelkästään. Ei tarvitse melodia olla, mutta ihan vaan ne sointumerkinnät niin kuin tahteihin. Että toi tahti on A-mollia ja toi tahti on D-mollia, G7 ja sitten kertaukset ja kaikki tällaiset niin kuin tekee semmoiset vähän niin kuin oikolaput sillä lailla. Mutta se kappale löytyy sitä kuitenkin noin niin kuin säästyksen näkökulmasta. Niin, se helpottaa varmasti sitä hommaa sitten jonkun verran. Paras tietysti, että jos ne kykenee muistamaan ulkoa ne kappaleet sitten noin niin kuin säästyksellisestikin, niin se on se paras asia. Sitten sävellajit, mitä noihin niin kuin säästämisiin liittyy, niin sieltä voi monta kertaa tulla kaiken näköistä yllätystä vastaan. Tietysti paras tilanne on se, että jos kaikki soittaa niin kuin, samasta nuotista, sama sovitus ja tietysti sama kappale. On tullut näitäkin vastaan, että soitetaan ihan eri kappaleita. Kaikki muut soittaa samaa kappaletta ja sitten siellä on yksi, jolla on ihan toinen kappale kokonaan edessä. Vetää ihan täysin ja sitä ja hyvällä omalla tunnolla. Ja smiley face vielä. Hyvin menee. Joo. Että olisi niin kuin, kaikki samalla kartalla saman kappaleen äärellä, niin se olisi niin kuin tosi hyvä juttu. Ja tosiaan, että katsotaan sitten, kun kappale lähtee käyntiin, että ollaan oikeassa sävellajissa ja nakit oikealla kohti, kun lähdetään liikkeelle. Mutta sitten, jos on laulajia mukana, sanotaan, että sä joudut niinku, vaikka jossain syntymäpäivillä, vaikka extempore tulee joku sieltä yleisöstä ja sanoo, että hän on tottunut laulamaan, että hän haluaisi laulaa vaikka Päivänsankarille Kotkan ruusu tai jotain tällaista. Ja no, sä oot sitten tottunut soittamaan Kotkan ruusun D-mollista. Ja sitten tämä osoittautuukin tämä laulaja, että sille ei hajuakaan, että mistä sen pitäisi, niin kuin, mikä se sävellaji on, mistä se sen laulaa, tai mistä se on tottunut sen laulamaan. Sitten lähdetään hakemaan vähän sitä säveltä, ja sitten sä ehdotat sille sitä D-mollia tietysti, koska sä oot sen itse opetellut siitä, se on sulle turvallisin maasto. Mutta sitten osoittautuu, että se on ihan liian korkea tai liian matala sille, että ei käy, se täytyy olla joku toinen sävellaji. No mitä sä teet? No, sun pitää yrittää sitten ihan lennossa niin kuin heittää se kappale kokonaan toiseen sävellajiin. Ja nyt tullaan semmoiseen asiaan sitten kuin transponointi. Eli se tarkoittaa sitä, että sulla on kappale jossain tietyssä sävellajissa, vaikka se Kotkan ruusu D-mollissa, mutta sitten sä heitätkin sen ihan yllättäen johonkin toiseen sävellajiin kokonaan. Sanotaan vaikka A-molliin. No mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että koko melodia, kaikki soinnut, bassot, kaikki, niin kaikki täytyy muuttaa saman verran niin kuin ylöspäin. Eli G-stä tai D-stä A-han tai sitten alaspäin, kummin se nyt haluaa mieltä, ja se on ihan sama. Mutta siis asiana se on täsmälleen sama, että et ne pitää ne niin kuin ihan lennossa hoitaa kaikki ne muutokset. Niin, että se tosiaankin kuulostaa Kotkan ruusulta, että siellä se soiturakenne on sama ja että komppi tukee sitten myös melodiaa ja muita sointuja. Niin se on aika haasteellinen tilanne sitten loppujen lopuksi ja se edellyttää kyllä aika hyvää niin kuin instrumentin hallintaa sitten sikäli, että ensinnäkin, että sulla on niin kuin skaalat hallussa, jotta sä pystyt tekemään sen transponoinnin ihan siinä sävellaji kuin sävellaji, että ei ole niin kauheasti väliä. Tietysti se vähän helpottaa näissä näppäinhanureissa ja monerivisissä se, että jos sulla sattuu olemaan sitten, tai se uusi sävellaji, johon transponoidaan se kappale, että jos se sattuu olemaan samoilla riveillä, niin kuin sormituksellisesti, kuin se alkuperäinen sävellaji, niin sehän on ihan hyvä. Mutta ongelma tulee sitten siinä, että jos sä erehdyt sitten katsomaan sinne nappeihin, niin se näyttääkin ihan kummalta sitten, kun siellä tulee niin paljon enemmän mustia mukaan, mustia nappeja ja kaikkea tämmöistä, niin siinä saattaa äkkiä häkeltyä sitten, että hetkinen, että missä tässä nyt ollaankaan. Niin turvallisinta siinä vaiheessa on ehkä, että ei vilkaise sinne näppäimistä. Mutta ei sekään aina sitten niin kuin auta. Ja just se, että sitten kun, niin kuin kun sävellaji muuttuu, niin sormituskin muuttuu tietysti sen mukana. Ja siitä saattaa tulla kaiken näköisiä ongelmia sitten, että jos sä oot jonkun tietyn kulun tottunut ottamaan vaikka sisäriviltä, ja nyt kun sä vaihdat sit sävellajia, niin sä joudutkin ottamaan sen ulkoriviltä, niin sun sormitus muuttuu kokonaan ja sieltä saattaa tulla tosi yllättäviä ongelmia.
vasta. Ja sitten sit just se, että kun mielessä pitää niinku kääntää sitten, että D-molli onkin nyt A-molli, ja G-molli onkin nyt D-molli, ja näin, kaikki samassa suhteessa, ja ne pitää lennossa hoitaa, niin sitten keritä niinku ottamaan kaikki ne soinnut tuolta valmiiksi, rakentaa tuossa niinku diskanttipuolella, että sä saat nakit kohdalla ja sinne lapa, ja sillä niin siinä on aika lailla tekemistä. Mutta jos sulla on sellainen tilanne, että sulla ilmoitetaan niinku etukäteen, että joo, meillä tulee olemaan siellä tämmöinen henkilö sitten mukana siellä, että hän varmaan tulee ehdottamaan sitten, että lauletaan kotkaruusua tai jotain muuta, jos tämä on tämmöinen tapaus, että hänet tiedetään niinku etukäteen. Niin sähän voit tietysti kysyä, että saisiko sitten tämän henkilön yhteystiedot ja sopia hänen kanssaan sitten, että selvitettäisiin etukäteen, että mikä se on se sävellaji, ja että siitä pidetään sitten kiinni, kun mennään sinne. Niin sulla on aikaa tehdä ne paperit sitten itsellesi, että vaikka sulla on niin kuin olemassa se D-molli, D-mollista se nuotti, mutta sä voit itsellesi tehdä sitten tätä tilaisuutta varten, ja varmaan kannattaa tehdä, jos se transponointi niin kuin lennossa onnistu, niin kannattaa tehdä se nuotti tai sointulaput vähintäänkin, että sä tiedät, että mitkä ne soinnut siellä on. Niin se kannattaa tehdä. Tai sitten, että jos et sä ehdi tekemään sitä etukäteen, niin sun on sitten tehtävä siellä vaikka siellä syntymäpäivillä, jossain takahuoneessa otat kahvikupposen siihen eteen ja kirjoitat paperille sitten, otat kurtun syliin ja katsot, että okei, tuossa se on D-molli ja nyt se pitäisi olla A-molli, selvä, ja tuossa pitäisi olla G-molli, niin sitten pitäisi silloin olla D-molli tuossa ja kirjoitat ne transponoinnit sinne paperiin. Niin silloin on aika semmoinen turvallinen olo kuitenkin sitten, paljon turvallisempi kuin se, että joutuu ihan lennosta, aivan korvakuulolta, ihan pystymettästä vetämään. Semmoisia tilanteita saattaa tulla, mutta tietysti yksi vaihtoehto on sitten se, että sanoo, että sori, että mä en kyllä pystynyt säästää sua, että sori. Ja mä luulen, että siinä varmaan sitten, niin kuin, itse on varmasti aika mielissään siitä, että ei tarvitse lähteä sinne pistämään niin kuin pyllyä tulee niin sanotusti. Ne on aika hankalia tilanteita. Ja sitten etenkin mulla on kerran käynyt sillä lailla, että tuli yksi paljon laulanut kaveri sitten lavalle. Tai siis, no, hänet esiteltiin näin, että hän on laulanut paljon. Ja tuli lavalle ja sitten ruvettiin vetämään kappaletta sinne. Mä olin kysynyt jo sitten, että mistä sävellajista sä laulat. Hän ilmoitti sävellajin ja mä rupesin vetämään kappaletta siitä. Niin hän ei ikinä päässyt, koko kappaleen aikana päässyt siihen samaan sävellajiin kiinni. Hän oli niin hermostunut siellä jostain syystä sitten, että oliko niin paljon sukulaisia sitten siellä tai jotain. Mutta että se oli kyllä aika hirveä tilanne. Mä yritin päästä ennenkin verhon taakse piiloon sitten kuitenkin soitella sitä ja ja näin, mutta tukee niin sitä laulajaa ja yrittää nykiä vähän kovempaa, että tässä on nyt sulle se sävellaji, että laulat tästä näin, mutta se haki sitä koko ajan. No, se loppui sitten aika lyhyen se kappale, että se vissi lauloi yhden säkeistön siitä ja sitten mä hoidin kertosäkeen ja lopetettiin se kappale siihen. Päästiin sitten molemmat niin siitä sitten vähän puuskattamaan. Jälkeenpäin sitten vaan naurettiin siihen, että tämmöisiä voi sattua, että eihän siinä mitään sen kummempaa. Mutta kaikennäköisiä koomisia tilanteita voi tulla eteen tosiaan. Että se niinku transponointi, se vaatii aika paljon kyllä sitten, niinku, sanoisiko soittorutiinia ja tosiaan niinku sävelasteikkojen hallintaa ja sormituksen niinku hallintaa silleen, että pystyy tosiaan niinku veivaamaan ihan lennossa kappaleet. No, nyt kun on siitä kotkaruusuista esimerkiksi puhuttu, niin tässä vaikka esimerkki siitä. Ja sitten sama vaikka C-molli heitetty. Ja sitten vaikka E-molli. Et ne on ihan hyviä harjoituksia sitten tommoset, että ihan piruuttaan ottaa jonkun helpon kappaleen, aloittaa jollain helpolla kappaleella, vaikka ihan ukkonua. Vaikka se tuntuisi hölmölle soittaa ukkonua monen vuoden soittamisen jälkeen ja näin. Mutta harjoitusta se on kaikki tyyni.
niin ottaa sen ukonuuan C-stä, soittaa sen ensin siitä, sitten heittää sen johonkin toiseen, kokonaan toiseen sävellajiin, vaikka G-duurin, F-duurin, S-duurin, noita risti- ja B-sävellajia, ja niitäkin kannattaa kokeilla sen takia, että ne kuulostaa korvassa vähän erilaiselta, ja joku tietty kappale, jonka on tottunut kuulemaan ehkä jostain tietystä sävellajista yleensä, niin se saattaa ruveta soimaan ihan toisella tavalla, ja se saattaa jo häiritä sitä transponointihommaa. Ja sillä lailla, niin se on hirveän hyvä harjoitusta. Ihan vaan röyhkeästi heittää joku, arpoi vaan jonkun vaikka fistuuri tai jotain, heittää sen sinne, lähtee soittamaan sitä ihan primavistana siitä, tai ei primavistana, mutta ihan kylmiltään vaan sitä ukonua siitä. Se on ihan sama, vaikka se menisi aivan pieleen, ei yksikään nakki osu niin kuin oikealle napille, niin sille ei ole mitään väliä. Se on pääasia, että sä yrität ja kokeilet ja harjoittelet ja teet sen saman asian uudestaan. Erehdyt, kokeilet uudestaan ja teet sen saman asian uudestaan. Kyllä ne rupeaa pikkuhiljaa osumaan sitten oikeille kohille. Ja sitten kun sä oot kerran sen soittanut sitä fistuurista, niin sulla tulee semmoinen fiilis sitten, että jes, tämähän onnistui. Ja sitten sä otat toisen sävellajin ja teet taas samat virheet ihan alusta asti uudestaan. Niin. Se on työlästä, kyllä, mutta sitä ei muuten opi. Ja siitä on kyllä hyötyä siinä mielessä, että jos on sen verran niin kuin soittajaa tai soittotaustaa, että on tehnyt esimerkiksi keikkoja ja käy syntymäpäivillä tai jossain soittelemassa noin, niin aina sieltä sitten, kun ne hoksaa, että okei, tässä on pystyvä soittaja, niin sieltä joku rohkea saattaa aina tarttua niin kuin hihasta kiinni ja sanoa, että hei, että tämähän kuulostaa kivalta, että voitaisiko me vetää yhdessä joku kappale. Niin se on vähän tyly sitten mennä sanomaan sen, että en mä pysty, ei onnistu. Ja antaa olla vaan. Et paljon kivempi olisi sitten niin kun mennä sanoa, että okei, selvä, otetaan joku yksinkertainen kiva kappale, mikä sulla olisi ja mistä sävellajista. Ja sitten jos ei tiedetä sävellaji, niin sitten haetaan se sävellaji siinä, että okei, no tosta, selvä. Ja sitten sä katsot, että okei, tämä on vaikka R-molli, niin sillä mennä. Ja sä osaat sen pysty transponoimaan sen siitä sitten lennossa, niin sehän olisi tosi hieno homma sitten. Sitten laulajan säästäminen, niin se on semmoinen juttu, että jos ei ole erikseen mitään sovittu tai mitään tiettyä sovitusta olemassa siitä nimenomaan sen säästämisen näkökulmasta, ja se pitää hoitaa siinä niin kuin ihan niin kuin paikan päällä noin, niin yleensä se menee niin, että siellä kappaleissa on jonkunnäköinen alkusoitto, sitten siellä on ehkä välisoittoja ja jotain loppusoittoja ja tämmöisiä, niin ne on sitten niin kuin silloin sen hanuristin hoidettavia, ja sitten se laulaja hoitaa sen melodian, niin kun se laulaja hoitaa sen melodian kunnialla ja sä kuulet, että se pystyy sen tekemään, niin sun ei tarvitse soittaa silloin sitä melodiaa siihen. Se on ihan turhaa, koska sitten tulee silloin, se häiritsee sitä laulajaa ja sitten toisaalta taas se kuulostaa vähän monotoniselta, että jos kaksi vetää niin kuin yhtä ja samaa siinä, niin se antaa paljon enemmän väriä siihen, että laulaja hoitaa sen oman leiviskänsä siinä, sen melodian, koska hän ei pysty tietenkään sointuja hoitamaan, niin se sointuhomma ja tämä komppaaminen ja tämmöinen, niin kuin sen tahtien täyttäminen kaikilla mukavalla, niin se jää sulle sitten. Ja se on silloin se tarkoittaa sitä, että sun pitää unohtaa se melodiasoitto, mutta sun pitää kuitenkin kuunnella, että mitä se laulaja laulaa. Ja sitten se, että sä et mene sen laulajan päälle, koska hanuri on kuitenkin niin kova ääninen soitin, että se peittää äkkiä laulajan, etenkin jos hänellä ei ole mikrofonia. Ja sitten taas, että vaikka sillä olisi mikrofoni, ja jos sulla on harmonikassa mikrofonit, tai soitat ulkoisen mikrofonin vahvistettuna siis, niin sitten tulee äkkiä sitten semmoinen, että no, mun ei nyt kuulu, mutta sen ei ole tarkoituskaan kuulua, koska sä oot säästävässä roolissa silloin. Vaan sen tarkoitus on se, että sä asetut ihan niin kuin tietoisesti sinne taustalle, taustasoittajan rooliin siinä, vaikka sä seisot hänen rinnallaan siinä lavan reunalla ehkä tai keskellä lattia siellä, miten nyt sit onkaan. Mutta sun rooli on olla siellä taustalla, siis noin niin kuin musiikillisesti. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että kompataan sitten ihan ja jotain pieniä kulkuja. Thank you.
jotain ton tyyppistä. Esimerkiksi se riippuu ihan kappaleesta. Tai sitten jotain ihan vaan pitkää ääntä. Mitä nyt sitten keksit? Se on ihan omasta mielikuvituksesta, omasta tekniikasta kiinni. Ja näin, että ja onko kappale tuttu ensinnäkään. Jos ei se ole tuttu, niin sitten kannattaa varmaan ihan turvautua pelkkiin sointuihin, sointurakenteeseen ja siihen, että pysyy niin kuin kuivilla siinä hommassa. Mutta jos kappale on tuttu, niin sitähän on helppo sitten varjoida, vähän miettiä siinä äkkiä, että minkälaista juttua siihen voisi laittaa. Tietenkin, että jos sulla on joku tango, niin ei sinne ruveta mitään sitä, mitään rockikuvioita eikä sellaisia niin kuin vetelemään, koska ne ei vain yksinkertaisesti istu siihen. Niin, että sen tarvitsee niin kuin huomioida aika monta asiaa sitten. Ja niin sitten olla tarkkana, että just sen suhteen, että jos sä oot tottunut esimerkiksi soittamaan jonkun kappaleen tietyllä tempolla, että se menee niin kuin aika tasaisesti. Mutta sitten esimerkiksi laulajilla on tapana tulkita justi, että ne hidastaa esimerkiksi yllättäen jossain kohtaa niin kuin vaikka joku ystävän laulu. Siinä oli se hidastus just siinä alussa, ennen kuin se kertosäin lähtee. Jos ei ole tottunut tuommoisia vetelemään, niin siinä pitää vähän niin kuin kuulokoja, että sitten sille herkempänä just tämmöisten asioiden suhteen, että ei lähde kiilaamaan sinne, koska sitten taas sille laulajalle tulee niin kuin hätä, että hetkinen, että nyt mun pitää niin kuin äkkiä ottaa kiinni. Sä oot se säästävä ihminen siellä, niin sun pitää seurata sitä liidiä, eli sitä johtajaa, ja se laulaja on silloin se johtaja siinä. Tai sitten, jos on niin, että joku muu soittaa harmonikalla melodian tai jollain muulla soittimella, vaikka viululla tai jollain, niin se, niin kuin se johtosoitin on siinä se, joka johtaa. Sä oot silloin siellä niin kuin seuraamassa sitä. Ja sun pitää silloin seurata sitä, niin kuin sitä rakennetta ja sitten niitä tempovaihteluja ja kaikkea tällaisia, että sä pysyt mukana siinä. Se kuulostaa tosi pahalta, sit jos niin kuin, sanotaan nyt vaikka, että laulaja hidastaa siellä. Siis se, että laulaja hidastaa siellä, niin se ei ole se paha asia. Mutta se kuulostaa pahalta, että jos sitten säästäjät niin kuin antaa vaan mennä samalla tempolla kuin ennenkin ja tavallaan niin kuin rynnii sieltä takaa päälle, niin se ei oikein ole kyllä hyvä juttu. Et siinä täytyy olla niin kuin antennit pystyssä ja hoksat niin kuin kohdallaan, että kykenee reagoimaan sitten niihin muutoksiin, äkillisiin muutoksiin ja tämmöisiin yllättäviin juttuihin. Että muuten saattaa tulla tomaattia sinne lavalle hyvin äkkiä. Sitten vielä sen verran, tämä menee nyt pikkasen pitkäksi tämä juttu ja jorina, mutta semmoinen on juttu vielä, että sitten kun sä kuulet, että miltä korkeudelta se laulaa niin kuin laulaa, niin se säästys kannattaa sitten niin kuin pistää joko niin kuin oktaavia korkeammalle tai oktaavia matalammalle. Koska se silloin täyttää vähän paremmin sitä, niin kuin, sitä tilaa, musiikillista tilaa siinä, soinnillista tilaa. Ja niin ei mikään estä soittamasta tietenkään samasta oktaavista kuin mistä se laulaja vetää. Mutta että noin niin kuin variointimielessä ja sitten, että antaa vähän lisää väriä sille, niin kannattaa vähän niin kuin miettiä sitä, että vedänkö mä nyt koko biisin ihan samasta kohtaa kuin mistä se laulaja vetää vai pistänkö mä pikkasen paksumman koplarin päälle ja menen yläkertaan, tai sitten pistänkö vähän ohkaisemman koplarin ja menen alakertaan. Koska siitä voi tulla ihan mielenkiintoisia juttuja sitten, ja se kuulostaa hyvältä. Ja tietysti, että jos haluaa sitten välillä antaa niin vähän lisää tukea sille laulajalle siinä kohtaa, niin silloin voi vähän aikaa niin vetää siitä samasta oktaavista. Niin siitä voi tulla kivoja juttuja. Ja sitten jos tietää melodian esimerkiksi, että melodia menee vaikka noin, niin sitten voi ottaa ihan vaikka terssinä sinne, niin se saattaa kuulostaa aika makealta. Ja niin sillä viisiin. Mutta säästyksessä, niin siinä pitää olla niinku hereillä ja hoksat tallella ja tosiaan niinku
olla vähän niin kuin takajalka edellä ja varautua melkein kaikkeen mahdolliseen yllättävään, että sieltä voi ihan oikeasti tulla melkein mitä vaan. Mutta että säästäminen on tosi kiva silloin, kun se niin kuin toimii kunnolla ja tulee mielenkiintoisia esiintyjiä ja välillä saattaa tulla tosi hienojakin esityksiä, ihan niin kuin extemporea tosta vaan, just että joku kokenut laulaja tulee sinne ja hän ilmoittaa, että tässä on sävellaji ja se laulaa siitä sävellajista. Niitä on paljon sellaisia laulajia, jotka tietää ihan tasan tarkkaan ne omat sävellajisia. Tai sitten, että jos sulla on vaikka nuotti, niin ne laulaa sitten suoraan siitä nuotista. Tai sitten, että heillä ei ole mitään väliä niin kuin sävellajin kanssa. Tietysti sekin on hyvä asia. Jos laulaja sanoo, että no mistä sävellajista vedät, ja sitten pystyt itse sanoa, no ei mulla ole väliä. Että laula vaikka guumollista, niin sä pystyt sitten sopeutumaan niin kuin siihen ja pystyt transponoimaan lennossa, niin se olisi niin kuin ihan ideaalitilanne sekin. Mutta että jos tästä nyt on osvittaa jollekin ja pikkasen neuvontynkää, niin hyvä on. Mutta että ihan rohkeasti harjoittele sitä transponointia ja sävelajin vaihtoa ja tuommoista. Moduloinnista vielä. Niin sekin tavallaan on transponointia, tai no ei nyt tavallaan, vaan se on transponointia nimenomaan, mutta se on sitä, että niin kuin kappaleen alkuperäinen sävellaji vaihdetaan sitten niin kuin sinne kappaleen soiton aikana johonkin muuhun. Vaikka otetaan nyt tuosta. Tämä menee fismolle. Tuossa tapahtui modulaatio. Mä heitin sen C-molli. Ei se tarvitse noin radikaali olla tietenkään, mutta mä nyt oon soittanut tämän tällä viisi. Yleensä moduloinnit tapahtuu silleen, että ne menee aina niin kuin jonkun seiskasoinnun kautta. Niin, kuin, niin että se, jos sulla on vaikka, sanotaan nyt, että sulla on D-mollissa vaikka joku kappale. Ja sit sä, tavoite on se, että se moduloidaan vaikka E-molliin. Noin. Niin se kiertää yleensä H7 kautta sitten. Noin. Silloin siihen tavallaan osaa niin kuin kaikki vähän valmistautua, jos on useampia soittajia, niin ne osaa valmistautua siihen, että hei, nyt sävelaji muuttuu tässä. Ja silloin modulointi voi yleensä olla niin kuin merkitty paperiin. Ja silloinhan se on helppoa, kun sulla on paperilla olemassa kaikki. Sulla on melodia on moduloitu tai niin kuin transponoitu ylöspäin, se on kirjoitettu sinne paperiin ihan, että tässä on ne sävelet, tämän mukaan soitat, tässä on soinut, tämän mukaan soitat, ja näin. Niin se on niin kuin aika helppoa silloin. Ja, sitten monta kertaa, esimerkiksi riippuu ihan fiiliksestä, niin jos vaikka on yksin keikalla jossain, taikka soittelet ihan itsekses, niin voi olla ihan kiva välillä pistää se modulointi ei sinällään ole mikään itse tarkoitus eikä semmoinen niin kuin keino tehostaa millään tavalla sen kappaleen esittämistä. Mutta se voi olla vaihteluksi ihan mukavaa, että soittaa sitten vaikka jonkun loppuosan tai kertauksen jostain toisesta sävellajista. Mutta sekin vaatii kyllä vähän sitten soittotekniikkaa ja skaalojen hallintaa ja kaikkea sellaista, että pysyy sitten siinä melodia tai siinä soin sävellajissa, mihin se kappale on sitten moduloitu. Mutta että sillä viisiin. Tästähän tuli melkein 40 minuuttia, niin tulipa pitkä pieti. No, mutta paljon oli asiakin. Mä luulen, että tämä riittää nyt tällä erää ja katsotaan sitten seuraavassa videossa vähän muita kivoja juttuja. Yritetään pitää semmoisena parikymmenen minuutin mittaisina näitä, mutta kun nämä jorinat aina menee tämmöisiksi pitkiksi, niin ei maha mitään. Mutta, ei muuta kuin soittelemisiin ja nähdään seuraavalla kerralla. Moro!